Tervetuloa tänne Saipan 70-vuotisjuhlakauden kick-off-tapahtumaan. Tervetuloa, täällä on erittäin runsas määrä yleisöä täällä Autosuunilla ja tervetuloa myös te, jotka seuraatte tätä lähetystä sieltä ruutujen välityksellä. Meillä on tänään tapahtuma kestää noin tunnin ajan. Meillä on täällä todella paljon vieraita ja paljon hienoja uutisia tältä 70-vuotisjuhlakaudelta. Varmaan odotetuimpana on sitten niitä pelaajasopimuksia, joita tulee peräti 9 kappaletta tänään, eli yksi vielä lisää siihen ennakkotietoihin verrattuna, mutta minä olen Kristiina Tiippana ja tässä on Juho Kokko ja sitten otetaan heti ensimmäinen vieras meille ääneen. Eli no niin, startataan tämä show. Ville Suni meillä Autosunilta heti tähän kärkeen haastattelussa. Tosiaan Autosuni on nyt tällä kaudella Saipan pääyhteistyökumppani, niin miksi näin ja kerrotko tästä diilistä vähän lisää? Jes, terve vaan kaikille. Syitä siihen löytyy monia, miksi haluttiin lähteä pääyhteistyökumppanien joukkoon. Ollaan aina tuettu paikallisia urheiluseuroja, uskotaan urheilumarkkinointiin ihan aidosti, halutaan siihen panostaa, mutta se, että miksi lähdettiin pääyhteistyökumppaniksi, meidän päämies Koda innostui tästä myös ja näki sen valtakunnallisen näkyvyyden myös Saipan myötä. Ja Saipalla on aidosti positiivinen imago PK-seudullakin, sen näki heti Skodan johdosta, kun heidän kanssa asiasta palaveerasin. Sitten keksittiin tämmöinen kulma myös, että Saipa voisi olla liigan ensimmäinen liigajoukkue, joka ajaa ympäristöystävällisesti kaasuautoilla. Eli Saipa pelaajat ja valmennus saa nyt semmoisia oktaavia kaasumalleja sitten ajoon, joilla pystyy sitten ajamaan niin bio- kuin maakaasulla taloudellisesti ja ympäristöystävällisesti. Ja sitten siihen vielä saatiin kytkettyä Gasumi mukaan, eli Gasumi lähti myös sitten Saipan yhteistyöverkostoon ja Saipa sai siitä uuden kumppanin, niin meidän mielestä tämä oli hyvä win-win-win tilanne. Se on hienoa kuulla. Kristiina, otahan sä tämä homma haltuun, me lähdetään sivummalle hetkeksi. Lähtikäänhän te sivummalle, kiitos Ville ja kiitos Juho. Eli otetaan heti varmasti yksi puhutuimmista henkilöistä ainakin viime viikolla, eli otetaan Saipa uusi toimitusjohtaja Jussi Markkanen. Tervehdys Jussi. Lähdetään heti, tämä klassinen kysymys täytyy nyt kysyä, että miltäs nyt tuntuu? Sulla nyt tässä tovi tätä uutta pestiä käynnissä ollut ja Saipa on tietysti sinulla ihan hirvittävän tuttu ja läheinen ennestään, mutta mitkä on nyt nämä ensimmäisten päivien fiilikset? No kiire on ainakin koko ajan ollut menossa. Et tietysti eilen laitettiin toi viime liigakausi pakettiin, että olin tuolla liigan gaalassa eilen edustamassa ja tapaamassa nykyisiä kollegoja, niin sanottuja muiden seurojen toimareita. Tämä on mennyt vähän tälleen hektisesti, ei ole päässyt ehkä ihan siihen arkeen vielä kiinni, mutta Saipa on tärkeä juttu ja Saipa on ollut niin kuin osa elämää ja varmasti niin kuin omistajana sitä on kattonut vähän samalla tavalla kuin sitä katsoo nytkin, että ei tässä nyt sillä lailla kauhean muutos ole tullut. Sepä. No, sitten kun arki alkaa, niin mitä sillä työlistalla on ensimmäisenä? No varmasti meidän kumppanien, yhteistyökumppanien tapaamistahan, totta kai siellä on paljon tuttuja ihmisiä ja muita, mutta en ole tässä roolissa ehtinyt vielä olla heidän kanssaan tekemisissä, että se on varmasti se ensimmäinen asia. Nyt Saipalla on, niin kuin tuossa alussa todettiin, niin 70-vuotisjuhlakausi on nyt just parhaillaan käynnistymässä ja tänään sitä täällä käynnistellään. Miten tämä juhlavuosi näkyy? Tuolla Vilkaisen Jussi kohta paljastaa vähän tarkemmin, mutta miten se siltä sinun roolistasi näkyy? No se tietysti näkyy sille, että me halutaan näkyä ja kuulua tuolla varmasti. Että varmaan Kaima sanoo siitä sitten enemmän, mutta että ollaan totta kai innoissamme lähdössä, että perinteet on tosi, tosi tärkeitä ja oikeastaan niin senkin takia hieno nähdä, että tällainen pitkäaikainen lappeenrantalainen yritys, että on saatu kumppaniksi niin kuin Autosuni, että pitkät perinteet, niin kuin Saipallakin on pitkät perinteet, niin mukava tehdä yhteistyötä ja tietysti he ovat olleet meidän mukana jo pitkään, että nyt tietysti pääyhteistyökumppanina ja ollaan siitä erittäin iloisia. Totta kai halutaan panostaa joukkueeseen juhlavuotena vähän enemmän, että tullaan nostaa pelaajabudjettia 2 miljoonaa euroa, mikä on Saipan
Saipa historian isoin luku varmasti, mutta että jatketaan sitä kehitystyötä, mitä tässä on aloitettu. Hyvä, eli satsauksia on tulossa lisää. No millaisia visioita ja ajatuksia ja toiveita sinulla on nyt Saipan tulevaisuudelle? Minkälaiseksi muotoutuu Markkasen johtama Saipa? No joo, se varmasti tässä vielä tulee tutummaksi myöhemmin, mutta näen kyllä itse, että kun mietin, että tähän hommaan ryhtyessä, että on tosi tärkeät vuodet edessä. Meillä on juhlavuosi sitten noin toivottavasti kolmen vuoden päästä me ehkä päästään muuttamaan uuteen halliin, niin on äärimmäisen tärkeät 3 vuotta tässä sitä ennen, että me pystytään jatkaa sitä urheilupuolen kehittämistä, mikä ollaan aloitettu oikeastaan vuosi sitten ja lähdetty vähän uudelle uralle, tuotu uusia ihmisiä tuohon ja haluttu selkeästi lähteä siihen pelaajakehittämiseen ja luotu sitä pelaajapolkua sinne junioripuolelle, että niiden asioiden jalkauttaminen sinne päivittäiseen tekemiseen ja sen panostukset lisääminen sinne urheilupuolelle muutenkin, et ei pelkästään pelaajapudjetissa, vaan siihen, että se näkyy myös siinä päivittäisessä tekemisessä. Toinen on se, että meidän pitää pystyä vahvistamaan meidän organisaatiota, että kun me päästään joskus uusiin tiloihin, niin me ollaan valmiit sitten tavallaan ottaa se halli vastaan. Ja totta kai meidän täytyy olla taloudellisesti niin kunnossa, ettei satu tällaisia ikäviä asioita, niin kuin jossain muualla on sattunut, että täällä on sitä puolta hyvin hoidettu ja halutaan se jatkaa, mutta näen, että kolme erittäin tärkeää vuotta siihen, että me voidaan hypätä seuraavalle tasolle ja muuttua ehkä siitä pienestä ja sympaattisesta vähän isommaksi sympaattiseksi. Sympaattisuus sentään säilyy vielä. Ehdottomasti. Hei, nyt tosiaan vietetään juhlavuotta, 70 vuotta. Sitten kun me ollaan 30 vuoden päästä tässä viettämässä 100-vuotisjuhlaa, niin miltä Saipa näyttää? Tuossa jo vähän annoit siihen viitteitä jo, mutta vielä ihan konkreettisia tavoitteita ja sitä tulevaisuuden kuvaa. No jos semmoista ajattelee, aika vaikea ajatella niin kauas, mutta uskon, että minun hommas on ainakin toinen ihminen ja sen silloin jo vähän vanhan hallin katossa roikkuu ehkä joku viiri. Aika hyvä tavoite. Kiitos Jussi haastattelusta ja oikein paljon tsemppiä tähän uuden työuran alkuun. Kiitos paljon. Kiitos. Sitten otetaan seuraava Jussi lauteille, eli Jussi Viilekainen, Saipan viestintä- ja markkinointijohtaja, ja Juho Kokko tulee häntä haastattelemaan. No niin, otetaan tosiaan Viljakkaassa Jussi tähän stagelle. Niin, tuossa kaikki varmaan tietää, että Saipa täyttää tällä kaudella 70 vuotta. Milläs mieli siellä toimistopäässä tähän juhlakauteen valmistautuu? No, varmaan vähän kiireistä. Kiitos kysymästä. Tällä hetkellä tosi innostunut ja inspiroitunut olo meidän toimistolle. Mun mielestä meidän lähtökohdat kauteen on tosi eriomaiset. Näin amatöörinä niin joukkueen muodostuminen näyttää lupaavalta, runko pysyy hienosti kasassa, mutta se mikä on hienoa, niin katsoa tätä yleisöä täälläkin, eli yhteisö oli jo viime kauden loppupuolella todella hienosti mukana ja mulla on sellainen tunnelma, että Saipa ympärillä on sellainen positiivinen pöhinä, tätä kiellettyä sanaa käyttääkseni, niin tällä hetkellä ihmiset odottaa tosi paljon tältä juhlakaudelta, eli hyvät tunnelmat. Se on hyvä, että tunnelmat on hyvät ja varmasti tunnelmaa tulee myös olemaan tapahtumissa ennen kauden alkua. Minkälaisia tapahtumia muun muassa luvassa? Musta tuntuu, että mä vähän väistin tästä. Joo, siis juhlakausi näkyy ennen kautta jo. No itse asiassa ensimmäinen tapahtuma on jo ensi maanantaina. Eli meillä on hallilla fanituotemyyjäiset maanantaina ja tiistaina. Eli siellä on paljon hyvää tavaraa, Game Boy-paitoja ja muuta. Tervetuloa sinne, siitä tiedotetaan. Kesällä sitten meillä on ollut perinteinen satamatapahtuma, mutta nyt se satamatapahtuma tehdään yhteistyössä Lappeen Festien kanssa. Eli ajankohta on 15.6. viikkoa ennen juhannusta, mutta siitä tiedotetaan myös tarkemmin. Eli vaikka Lappeen Festi on tietysti maksuja tapahtuma, niin ihmisillä on mahdollisuus tavata pelaajia ihan ilmaistapahtumassa ja siitä kerrotaan lisää. Ja sitten tietysti meillä on valmistavia otteluita kautta varten. Eli Kaakokulmalla pelataan paljon. Meillä on 6 täysmittaista ottelua ja ensimmäinen pelataan jo elokuun alkupuolella, kun tulee KHL. Vastus Severstaalista vastaan. Sitten ollaan Imatra Power-turnauksessa, jonka ohjelma täsmentyy myöhemmin.
Kalpaa vastaan pelataan kotona elokuun 23. päivä. Ja Ketterä kohdataan myöskin sitten Imatralla ja Kuopiossa pelataan kuusi ottelua. Siinä isoimmat tapahtumat. Sitten tietysti niin kuin jo kesän aikana rupeaa aika paljon tulee sisältöä 70-vuotisjuhliin liittyen, eli videotuotantoa historiasta ja vanhojen pelaajien haastatteluita ja muuta ruvetaan jo kesän aikana tuottaa aika paljon. Tuossa jo vähän varasti tuota seuraavaa kysymystä, että miten tämä juhlakausi sitten kauden aikana tulee näkymään, kun pelit käynnistyy? No kauden aikana näkyy koko kauden ajan oikeastaan vahvasti. Meillä on paljon teemaotteluita, eli tuodaan historiaa esiin. Meillä on esimerkiksi useampia juhlapaitoja, mitä tullaan esittelemään ensi kauden aikana. Sitten tietenkin meillä on juhlaottelu, koska meillä ei ole otteluohjelmaa vielä julkistettu, mutta marraskuussa kuitenkin kisapuistossa jäähallissa tullaan pelaamaan juhlaottelu. Eli ulkoilmaottelua ei tällä juhlakaudella järjestetä. Sen lisäksi meillä on kaksi suurinta ei-kiekollista tapahtumaa, mitä Saipa on koskaan järjestänyt. Eli marraskuun 23. päivä järjestetään meidän pikkujoulut kisapuiston jäähallissa. Meillä on esiintyjinä siellä Steven Seagals, Anna Puu ja JVG. Ja sieltä tietysti toivotaan, että yritysmaailma ja kannattajat ja muukin yleisö innokkaasti tulee mukaan. Se on iso tuotannon juttu ja samalla setupilla eli lavoilla ja valoilla ja muilla mennään seuraavana päivänä sitten meidän gaala. Eli Saipa 70-vuotisjuhlakaala kisapuistossa, missä sitten muistellaan menneitä ja haaveillaan tulevaisuudesta oikein kunnolla ja palkitaan ansioituneita saipalaisia niin ry kuin osakeyhtiön puolelta. Siinä isoimmat. Eli tällaisilla saplunnoilla sitten luvassa, johon siellä jotain ininää kuuluu autosta, mutta vielä yksi kysymys me ollaan tähän säästetty sulle, eli liigassa tosiaan puhutaan aika monesti aina tällaisesta juhlakauden kirouksesta, niin mitäs teikäläinen tähän hommaan suhtautuu? No siitä puhutaan paljon, en ole mitenkään taikauskonen. No HIFK oli 120-vuotisjuhlakausi, he oli mitalleille, että ainakaan näin etukäteen ajateltu näin Saipan mitalle ei voi olla kauhea pettymys ensi kaudella, eli en usko kirouksessa. No niin, se on hyvä kuulla. Suuret kiitokset Jussi tästä haastattelusta ja me lähdetään jälleen vähän tuonne. Kiitos. Otetaan Kristiina jälleen stagelle. No niin, meillä alkaa lähestyä H-hetki, tai ainakin todennäköisesti odotetuimpia jääkäs herrasmiehet siihen nurkkaan. Pidetään tämmöinen pieni välimatka tässä näin. Teillä on omat mikit ja minulla on omat mikit. Eli aletaan kohta paljastaa näitä pelaajauutisia, mutta sitä ennen puhutaan vielä vähän lyhyesti siitä, että millainen on tämän vuoden Saipa. Millainen joukko meillä on kasautumassa? Aloitatko? Kumpi haluaa aloittaa? Aloitko sen? No, mennään vaan. Joo, hyvä kevätpäivää myös omasta puolestani. Ja tällä hetkellä joukkue Saipa näyttää siltä, kun se pitäisi tässä kohtaa ollakin. Eli hommat on aloitettu ja joukkue kasantuu pikkuhiljaa. Tertsi voi kertoa vähän enemmän, että mikä on tämän hetken kuntojoukkueella varinpäivän jälkeen, mutta uusia kavereita tullut ja tulee koko ajan lisää tuohon. Ja voisi sanoa, että me ollaan aikataulussa, jos vertaa aikaisempiin vuosiin, mitä tässä itse on ollut hommissa, niin voi sanoa, että jopa pikkusen edellä, mutta on meillä muutamia palasia vielä siellä niin täytettävä. Joo, ja joukkue ehkä se, että tällä hetkellä lähtökohdat on paremmat nyt. Ollaan tehty testit, tehtiin maanantaina, tehtiin eilen, tehtiin testit ja siinä mielessä kiva, että ollaan suurin piirtein siinä, missä viime vuonna oltiin sen jälkeen, kun koko kesä oli harjoiteltu. Eli eteenpäin ollaan menty ja lähtökohta tuossa on, että ehkä pikkasen joukkueen pelityyli myöskin raikastuisi entisestään tälle kaudelle, että sen eteen tehdään töitä. Niin sanoit tuossa, että raikastuisi, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Mitä ominaisuuksia esimerkiksi on pelaajista erityisesti etitty? Tai onko jotakin semmoista leimaavaa? No ehkä leimaavaa on, että meillä tulee aika paljon nuoria kavereita, eteenpäin meneviä kavereita, mitkä varmasti tuo niin kuin omalla tekemisellä sitä raikkautta myös niin kuin joukkueen tekemiseen. Ja totta kai me tarvitaan myös kokeneempia kavereita, mutta kyllä tällä hetkellä liigassa ja yleensä jääkiekkomaailmassa luistelu on se ykkösjuttu tällä hetkellä, mitä pitää painottaa. Ja meillä on monta kaveria semmoisia,
mitkä pystyy nimenomaan omalla vahvuuksillaan niin luistelun kautta tuomaan lisää joukkueen ja nimenomaan sitä raikkautta varmasti kanssa peliin. Joo, nimenomaan se luistelu, se on kuitenkin tällä hetkellä tämän päivän jääkiekossa merkittävässä osassa, niin haluttiin, että joukkue pystyisi hyökkäämään nopeammin ja puolustamaan tiiviimmin, ja siihen tarvitaan jalkoja ja lisää jalkoja. Mutta ei pelkästään sitä, kyllä peli on kuitenkin aina, puhutaan peli on aina peli, niin pitää pystyä pelaamaan, se vaatii sitten, mitä enemmän lisätään taitoa, niin taitomäärä pitää korjaa, mitä enemmän lisätään vauhtia, niin sitä enemmän pitää saada myöskin taitoa sitten, että se peliväline pysyy hallussa ja pyritty siihen, että saataisiin kombinaatio, jossa taidon määrä lisääntyisi ja nopeuden määrä lisääntyisi ja sitä kautta vastustajan tekeminen hankaloituisi. No, miten Saipa treenaa nyt tämän kesän ajan? Miten niitä jalkoja ja päätä ja taitoja sit saadaan tämän kesän aikana vielä lisää? Sanoit, että nyt on hyvä tilanne, että ollaan periaatteessa testien mukaan jo siinä, missä oltiin viime syksynä, mutta... Ensimmäisen asian mä opin aikoinaan jo pelatessani. Kun pelattiin Turun palloseuraa vastaan, niin vastustajan valmentaja huusaa ne jalat. Niin mä oon sen kopioinut ainakin tuolla. Mutta kyllä se on, me ollaan tuotu tuohon tullut yksi herra lisää jeesaamaan meitä fysiikkapuolella ja omaan maailmanluokan kokemusta sillä alalla. Ja sitä kautta pyritään tuomaan pelaajille jälleen kerran lisää työkaluja, jotta he pystyisivät tekemään läpimurtoa kansallisella tasolla, mutta myöskin kansainvälisellä tasolla, koska tuossa on myöskin ikäluokkamaan joukkueen pelaaja, mutta sallitaan pelaajille kehittyminen myöskin jopa NHL ja KHL ja isompiin sarjoihin, jopa leijonapaitaakin. Kehittyminen sallittu. Nyt päästetään täällä olevat katsojat ja siellä ruutujen takana olevat katsojat pinteestä ja jännityksestä ja laitetaan video pyörimään, josta paljastuu nyt 9 uutta Saipan pelaajaa. Ja näin, siinä on nyt saatu 9 pelaajaa ja saa taputtaa, kun tälle vähän niin kuin kädet hapuin, eli saa taputtaa. Siinä on komeita nimiä 9 kappaletta, aletaan käydä näitä ihan pelaajalta läpi. Voitte kertoa, että miksi he ovat joukkueessa ja mitä sieltä on luvassa kultakin pelaajalta. Eli aloitetaan näistä veskareista, eli otetaan ensimmäisenä Severi Auvinen, siinä näkyy tosiaan tuo sopimuksen kesto ja sitten suluissa on vielä optio, eli 2020 sopimus. Hän on 16-vuotias espoolaislähtöinen pelaaja, niin kuin aika moni muukin on, mutta mitä hän tuo? Joo, eli Severi on ihan selkeästi meille niin sanottu projektipelaaja, että on itse asiassa P-junnu ikäinen vielä. Mutta tarkoitus on, että hän lähtee A:n kanssa reenaamaan ja taistelee A:ssa pelipaikasta. Ja katsotaan, ja okei, sanoit, että Espoo on lähtöinen, mutta hänellä on kyllä tausta on itse asiassa Imatralta. Hänen vanhempia kautta, että sanotaanko, että sekin oli varmasti yksi syy, että Severi niin kun, sanotaanko, että oli erittäin aktiivinen meidän suuntaan. Ja Severi on nuori urheilija, mikä haluaa mennä eteenpäin ja pyritään antaa hänelle ne työkalut siihen eteenpäin menemiseen. Jes, sitten toinen veskari, Karolus Kaarlehto. Joo, eli meillähän nyt tuli mielenkiintoinen haaste Niklas
meni ja teki NHL-sopimuksen. Ja se laittoi meille pikkusen niin kuin pohdintaa, että mitäs nyt. Ja tota, meillä on tällä hetkellä se tilanne, että kaikki viestit, mitä me ollaan saatu, niin Niklas tulee ensi vuonna olemaan Suomessa vielä ja Saipassa. Mutta tota, se ei ole kaikki ei ole meidän käsissä. Ja, Karolus oli TPS:n sopimuspelaaja, mutta he purkivat sopimuksen ja siinä vaiheessa me oltiin niin kuin seurattu häntä jo pitempään ja pelannut Mestistä lähinnä nuorten maajoukkuet taustaa ja tota, tuohon liittyen niin meillä on nyt kolme niin sanotusti kolme veskaria elikkä tota, Ketterän kanssa on myös tota, meillä suunnitelma niin, että yksi veskari tulee todennäköisesti olemaan siellä hyvinkin paljon ja pelaamaan myös siellä ja reenaamaankin myös siellä. Eli meillä on kolme koplasiinta ja tota, Niklas ja Karolus niin saa haastaa tuohimata ihan reippaasti kyllä tällä hetkellä. Siihenkin on lupa. Minkä tyyppinen veskari Karolus on? No hän on modernin veskari, että sanotaanko, että jos Niklas nyt ehkä enemmän menee niin kuin reaktiolla, niin hän on enemmän peittävä, että sanotaanko, että suomalaisen hyvän maalivahtikoulun käynyt veskari. Hyvä. Sitten siirrytään tuonne pakkipuolelle, eli otetaan Erik Autio ensimmäisenä käsittelyyn. Plus-taustaa löytyy täältäkin ja on sitten tuolla Jenkeissä Pohjois-Amerikassa pelannut, mutta mitä me saadaan? No jos minä aloitan, molemmat puolustajat tuosta, eli Autio ja Vainio, niin Terolla on heidän kanssa niin kuin yhteistä historiaa. Okei, Erik on 4 vuotta ollut Jenkeissä ja tota, muistan jopa itsekin hänet, kun hän pelasi tota junnussa siellä ja silloin ja tota, viime kaudella, kun katteli häntä, niin on mennyt huimasti eteenpäin. Elikkä tota, hyvä kahteen suuntaan pelaava joukkuepelaaja nimenomaan ja tota, pitää muistaa, että vaikka kaveri on ensimmäistä vuotta pro-hokia lähtee vetämään, niin silti on kuitenkin ikä jo 24-25 muistaakseni. Että hyvä tota, tausta hänelle ja tota, oikeastaan tuohon VT:n kanssa, niin plus-taustainen kaveri, Terolle tuttu. Viime vuodet pikkusen vaikeita ollut loukkaantumisten kanssa, mutta uskotaan siihen, että pystytään auttamaan häntä niin eteenpäin uralla. Ja on se paljon puhuttu raitin pakkioita, kuulemma vähän pulaa niistä on. No niistä on pikkusen pulaa ja samoin kuin noista raitisenttereistä yleensä on pulaa, niin veti tuo, totta kai se kätisyys niin auttaa myös niin meitä siinä puolella. Kyllä. Onko Tero sinulla kommentoitavaa tässä Joo, vaiheessa? Joo, on oikeastaan me sen verran, että Erko mulle hyvin tuttu tota noin, niin pelaaja. Oli silloin kun Bluesi valmensin A-mestariksi, niin oli silloin mukana kapteenistossa ja äärimmäisen pedantti urheilija. Ei jätä mitään jossittelun varaa. Ja olen ollut häneen siinä mielessä yhteydessä, että joka kesä, että hän on valmen. Oikeastaan hän on niin kuin oheisharjoitusten osalta ollut mun valmennettava silloin, kun mä en ole ollut kiinni jossakin joukkueprojektissa. Ja tota, odotan mielenkiinnolla nyt. Erik oli itse myöskin erittäin halukas tulemaan tänne tota, Saipaan ja odotan erittäin mielenkiinnolla. On hyvin arvostettu aina joukkueen sisällä nimenomaan sitä varten, että tekee asiat hyvin, tekee huolella ja antaa kaikkeensa. Sitten tämä alempi Vesseli tässä, lempinimeltään Vesseli. Veeti tuolla takana. Joo, saa sitten. Veetillä on ollut pikkasen ilmeisesti loukkaantumishuolia tuossa, tai onkin ollut, mutta on aina kehunut Veetiä. Veetillä on loistavat ominaisuudet. Ja jätän tällä kertaa kehumatta. Annan Veetin hoitaa sitten sen itse kauden aikana. Mutta tota, mä luulen, että saattaa välillä lyödä jonkun ällikällä. Hyvällä tavalla. Joo, on sellainen kaveri, joka pystyy luistelemaan varmaan vähän saa jerkkuun jalkoihin, vaikka Erik Karlssoninkin. Onko meidän pakeissa muuten jotakin tämmöistä yhteistä nimittävää tekijää? Tuossa vähän puhuttiin siitä, että miten sitä joukkuetta on rakennettu, mutta onko pakeissa erityisesti haettu joitakin tiettyjä ominaisuuksia? No kyllähän nykyjääkiekko on sitä, että puolustajien pitää pystyä sen niin sanotun perustuen, eli puolustamisen lisäksi myös pukemaan hyökkäyksiä, eli kyllä se liike on se. Ja tietty pelirohkeus myös, eli tota, kyllä me haetaan semmoisia kavereita, mitkä uskaltaa ottaa vastuuta, uskaltaa tehdä peliä ja välillä tulee virheitä, mutta niitä välillä tulee sitten. Ja tota, totta kai me kaivataan myös niin sanottua, voisiko puhua kovuudesta
omaan pään suuntaan, mutta kyllä se nimenomaan tuo pelaaminen on mennyt siihen suuntaan, että viisi hyökkää, viisi puolustaa, niin se vaatii aika paljon puolustajia tällä hetkellä liikettä. Eli monipuolisuutta myös sitten samalla. Hyvä. Sitten siirrytään tähän hyökkäyskalustoon, eli ensimmäisenä otetaan sieltä listan kädestä Tomi Isomustajärvi, joka on täällä Etelä-Karjalassa jo hyvinkin tuttu, mutta nyt sitten hyppää muutaman 10 kilometriä tänne suuntaan. Mitäs me Mustajärvestä saadaan? No joo, siis mun mielestä erittäin niin kuin mielenkiintoinen tarina ura niin kuin siinä mielessä, että on käynyt Suomisarjasta lähtien Mestistä ja viime vuonna pelasi meillä muutama ottelu ja ennen joulua oli ihan, voisi sanoa, että Mestiksen paras pelaaja mun mielestä ainakin oli siinä vaiheessa okei, sen jälkeen hänelle kanssa pikkusen tuli noita loukkaantumishuolia ja oli isossa roolissa silti ketterä hienossa viime kaudessa oli ja mun mielestä niin kuin hienoa niin kuin meidän yhteistyön kannalta te ketterän kanssa, että sieltä tulee tämän tyyppisiä kavereita ja mielenkiintoinen nähdä, että minkä tai missä hänen niin kuin katto on oikeasti, että ja hänellä on kuitenkin ominaisuuksia. Viime vuonna pelasi meillä 4-5 peliä ja valmennus laittoi YV:tä pelaamaan ynnä muuta, että erittäin mielenkiintoinen odota. Taitava pelaaja, niin kuin mä en tykkää pistää kattoa pelaajan päälle, määritellä niitä rajoja, että Isomusta saa sitten itse määritellä sen, että missä roolissa hän pelaa. Mutta tuo leveyttä meillä oli viime kaudella, niin alkukaudella oli vähän sentterihuolia, niin ollaan kyllä Anan kanssa pidetty huolta siitä, että ei ole tällä kaudella. Ja ei mitään muuta kuin sieltä vaan haastamaan, että ihan ykkösestä eteenpäin, niin siellä on kaikki sentterin tontit vapaana. Kaikkia kohdellaan yhtä huonosti. Vielä ei ole, niin kuin, kentälliset ei ole piirretty valmiiksi. Ei ole. Hyvä. No sitten Aatu Luusioniemi, saadaan pohjoisen poika, Kärppä kasvatti. Joo, herra pohjoisesta tulee, 99 syntynyt, käynyt ikäluokkaisen maajoukkueita. Kärpissä on karehdittavan kova juniorityö ja sieltä tulee hyviä poikia, kaikki ei mahu siellä pelaamaan. Ja Aatu, onneksi saatiin meille ja meillä on Aatu kanssa ihan selkeä plääni, eli Aatu on kesän ajan meidän reeneissä tässä, sen jälkeen siirtyy ketterää ja haetaan hänelle isoa roolia ketterässä. Ja sitten kausi näyttää, mikä on oikea paikka pelata. Lähtökohtaisesti ketterä, toivon mukaan meillä, liikaa. Jos ei ketterä saa tarpeeksi vastuuta, niin meillä on ajunut tässä näin, että siellä saa sitäkin vastuuta. Et ihan selkeä talentti, huikeat ominaisuudet, kunhan saa pikkusen jalostettua vielä kroppapuolta, niin varmasti tulee niin kuin hyvä jääkiekkoli meille vielä. Joo, mä näen mielenkiintoisena projektina nimenomaan just se, että siellä on paljon kehityskohteita ja kun saadaan vähän särmää ja kulmaa hiottua ja muutama kohtaa vankistettua, niin sitten saa herra näyttää. Herra on täällä tänään myös paikalla, mutta minkälaisia asioita te esimerkiksi hänessä olette kiinnittäneet erityisesti huomiota myönteisessä mielessä? Mitkä on ne vahvuudet? No kyllä vahvuudet on niin kuin hyökkäyspelaamiseen ja katsoo vaikka pistemääriä katsoo, niin kyllä siellä niin kuin se taitoelementti on olemassa ja tietysti ei se huono ominaisuus on, että on vähän isompi kokoinen poika vielä hyökkääjäksi, niin sanotaanko, että nykyaikainen pelaaja. Okei, siellä on asioita, mitkä pitää mennä eteenpäin, että miesten maailmassa pärjää, mutta odotan itse erittäin paljon Aatulta ensi kaudella. Niin, 45 ottelua, 49 pistettä viime kaudella A-junnoissa, että kyllähän se ihan kohtalainen piste per pelitahti on. Joo, ja sitten pitää muistaa, että siellä oli muutama, finaaleitakin kattelin, niin siellä oli muutama pelaaja siitä joukkueesta oli pelaamassa niitä finaaleita kanssa, että se on, erot on pieniä, mutta Aatun kanssa nimenomaan se, että meillä on niin selkeä plääni hänen kanssaan ja annetaan myös hänellä aikaa kasvaa tässä. Hyvä. Sitten varmaan yksi niitä ennakkospekuloinneissa ja tuolla käytäväpuheissa ja kahvilapuheissa on pyöritelty tätä nimeä, eli Tyler Maali on nyt sitten vahvistettu tänne meille Saipaan. Mitä saadaan Kanadasta Itävallan kautta? Joo, tai Itävallan Kroatian kautta, eli Eben liigaa pelasi. Ja oikeastaan Tyler Maalilla on se mielenkiintoinen siinä mielessä, että Cody Kunikin seurakaveri tai opiskelukaveri sama NCAA-joukkueessa oli. Ja itselle ensimmäisen kerran Maalin nimi tuli esille, kun
kunikkia katteli ja sitten se koko ajan niin tuli, että mooli kanssa on niin mukana ollut siellä koko ajan. Ja sitten kuulin, että hän menee Ebeliin, meni silloin ja silloin alkoi niin seuraamaan ja sieltä tuli erittäin paljon niin positiivisia viestejä tuli. Ja voisi sanoa, että kahteen suuntaan, jos kunikki on kohtuullisen hyvä pelaa kahteen suuntaan, niin mooli on hyvin samantyyppinen kaveri, että perusominaisuudet on erittäin hyvällä tasolla. Okei. Aika näyttää sitten, että minkä tyyppinen Suomen liikaa, koska kuitenkin pikkusen erityyppinen kuin Ebeli. Okei, hän pelasi siellä erittäin isoja minuutteja, että siellä oli 25-30 minuuttia koko ajan pelasi siellä. Eli on tottunut kyllä pelaamaan, että sanoinkin hänelle, että ei tarvitse odottaa, että meillä pelataan niin paljon. Saa ehkä niin kuin enemmän irti hänestä vähän pienemmillä jäällä. Kyllä. Tertsi. Joo. Käytiin Anan kanssa kattelemaan tuota kaveria tuolla. Minkälainen reissu se oli? Kerro, avatkaapas vähän sitä ihan konkreettisesti. Et ei tarvitse ihan kaikkia yksityiskohtia, mutta miten kun lähdetään hakemaan tuota pelaajaa ulkomailta, niin minkälainen se prosessi on? No en mä tiedä, että se oli meillä aika yksinkertainen siinä mielessä, että mä iloitin. Mulle tuli, se oli Analla ollut tuolla noin ja sitten mulle tuli taas Pohjois-Amerikasta tuli viesti, että tällainen pelaaja haluaisi tulla. Ja sitten sen jälkeen kerroin Analle ja niin käytiin läpi tämä prosessi ja Ana puhkasi matkat ja lennettiin Saksaan ja otettiin auto. Sitten pysähdyttiin 10 kilometrin jälkeen, syötiin mäkkärit, mä en muista enää mitä. Mutta ei oteta toista kertaa sitä samaa enää, se ei ole kauhean hyvä. Ja sitten jatkettiin siitä Salzburgiin. Eikö ollut Salzburg? Joo. Salzburg ja käytiin siellä. Oli upea kattaus siellä. Siitä mä voisin kertoa enemmän. Mutta sitten katsottiin se peli siinä ja oikeastaan niin hetken aikaa herraa katsottiin, niin sitten mä kyllä sanoin Analle, että toi saa pelata. Et se kävi selväksi. Mutta siellä on paljon muutakin, niin kuin puhuttiin. Pelissä on paljon muutakin ja seurattiin niitä ja ennen kaikkea just se, että löytyykö sieltä myöskin sitä puolustussuuntaa pelaamista ja taitoa siihen ja halukkuutta, niin sitä löytyi. Ja no, taas se syöttää pari pistettä se siinä pelissä vaan teki, mutta teki sen jatkoaika, alusti sen jatkoaikaratkaisun. Ja kyllä me vähän myhältiin siinä takastulomatkalla ja mietittiin, että toivottavasti joku muu ei löydä tätä nyt ennen. Ja hyvinhän se loppujen lopuksi meni, että mielenkiintoinen lisä tuonne sentteripuoliskolle ja tosiaan niin siinä on sitten niillä keskenään sovittelemista, että kuka pelaa ja missä roolissa, mutta haaste on, keskikaistalla on tänä vuonna, niin on oikeinkin kova. Miten siinä teaser-videossa vähän sanoit, että arvostitte, että on tämmöinen työteliäs ja sillä lailla niin kuin hyvä ihminen, ehkä voisi tällaista termiä käyttää, niin miten tämmöinen sopeutuminen sitten uuteen joukkueeseen, uuteen maahan, uuteen liigaan, niin miten te arvelette, että hän tänne sopeutuu ja miten sitä esimerkiksi Saipa tukee? No, mä uskon, että se niin kuin jääkiekko on kuitenkin jääkiekko joka puolella. Okei, vivahteita tulee, Uusmaa, täällä on vähän marraskuussa pikkusen pimempää kuin jossain muualla, mutta jos on Alaskassa ollut 4 vuotta yliopistossa, niin sielläkin on pikkusen pimeitä ollut. Ja kuitenkin nämä, voisi sanoa, että piirit on vähän pienet kuitenkin, että niin sanotusti sana kulkee ja ihan varmasti on ottanut selvää, että mihin on tulossa, enkä näe niin kuin siinä ongelmaa ja totta kai arki on arkea ja pyritään kaveri auttaa niin hyvin kotiutua tänne kuin pystyy, mutta kyllä se kaveri pitää itse kuitenkin työt tehdä siellä taustalla. Mä luotan tässä asiassa Koodiin, tässäkin asiassa Koodiin, että me on vanhoja tuttuja ja niin ei se luonne pitäisi olla herralla kondiksessa, ei mitään. Milloin hän tulee Suomeen, Lappeenranta? Ei, elokuun alussa, eli silloin kun joukkue niin sanotusti menee kesän OT-jakson jälkeen jäällä, niin hän tulee silloin. Sama aika kuin kaikki muutkin. Hyvä. Sitten Matias Mäntykivi, meidän poikia. Joo, Matias on meidän poikia. Viime syksynä mietittiin, eli Matias on 01 syntynyt, eli vielä ensi vuodenkin mahtuu P-hen, niin syksyllä mietittiin, että joko pojasta olisi A-ha pelaamaan ja ei mennyt kovin kauan, niin top 6 hyökkääjä meidän A-junnussa ja sitä myötä näytti niin kuin myös niin sanotusti liiton miehille, eli 17-vuotiaita maajoukkueessa. Ja Matias on liiga
ryhmässä reenaamassa tällä hetkellä ja katsotaan, mikä on hänen oikea paikka sitten pelata tuota tulevana talvena. Ja on kiva katsoa kaveria, mikä uskaltaa pelata, mikä tekee valtavasti töitä kentällä ja tuota, erittäin mielenkiintoinen nimi omasta junioriputkesta. Painaan pikkasen tässä näin ikäluokkamaajoukkue Mika Marttila ja sanoi, että on paljon hyvää luonnollista pelaamista, mitä ei tänä päivänä ihan kaikilta löydy. Fyysisesti täysin raakille ja on tuossa niin kuin sanottu kesän meidän mukana lähtökohtaisesti siirtyy siitä sitten pelaamaan jonnekin, mutta hänellekin ilmoitin tuossa harjoitusten lomassa, että ei ole kielletty, saa ryöstää keneltä vaan pelipaikkaa. Mutta kuten sanottu, sen verran fyysisesti raakille vielä, että pitää muistaa, että ei, osumalla ei tule. Ei mitään. Ei mitään, hyvä. Joo, mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Hyvä. Sitten yhdeksäntenä Santeri Virtanen, 18-vuotias kaveri, joka on käynyt vähän hakemassa vauhtia tuolta ison veden takaa. Joo, Santeri teki päätöksen viime vuonna, lähti haistelemaan Jenkkien junnusarjaa ja tuota, nuorten maajoukkueen vakiokasvoja. Ja kun puhutaan Nikon nykyaikaisesta hyökkääjästä, sentteristä, niin tuota, mun mielestä Santeri on hyvin pitkällä se prototyyppi tällä hetkellä, että pystyy liikkumaan molempiin suuntiin, eli tuota, myös se puolustaminen kiinnostaa siellä ja se, että mitta on varressa jonkun verran, niin se ei ainakaan huonona niin hänen niin kamppailupelaamista ynnä muuta, että pitää kuitenkin muistaa, että ensimmäinen vuosi niin sanottua pro-hokia, että siellä on tehtävää vielä, mutta tuota, aihe on erittäin mielenkiintoinen ja kuitenkin niin kun puhutaan ihan vakiokasvusta nuorten maajoukkueessa ja varmasti niin kun 20 kisat on varmasti hänelle todennäköisesti iso tavoite tulevalla kaudella. Joo, mielenkiintoinen nuori mies. Se mikä oli hänen kanssaan keskustelin, niin vähän samantyyppisiä juttuja, mitä kävi, vaikka Santeri onkin nuorempi, mutta samantyyppisiä, koska kyseessä on sentteripelaaja. Mutta se, mikä lisäsi vielä allekirjoittaneen kohdalla mielenkiintoa, oli se, että Santeri pystyy myöskin pelaamaan laidalla, pelannut molempia, ja sanoin, että silloin ei ollut kaikkia senttereitä tiedossa, mutta kuten tiedetään, niin meillä on ennestään jo hyvät sentterit, nyt siihen tulee lisää, niin sanoin, että kilpailu on niin kova, että sit pitää olla valmis pelaamaan laidassa, ja ei yhtään kaihtanut sitäkään vaihtoehtoa, ja on monipuolinen pelaaja ja se on huomattu jo Pohjois-Amerikankin suunnalla. Nyt vaan pitää tehdä paljon töitä, että tätä kautta kohti Winnipegin kylmää talvea sitten toivottavasti. Siinä oli siis 9 sopimusta, mutta onko vielä siellä Anan takataskussa ja Tertsin povitaskussa vielä jotakin suunnitelmia? No joo, kyllähän meillä niin kun tehtävää tässä vielä on, että ihan selkeästi maalivahtiosasto meillä on tällä hetkellä täynnä puolustajia. Meillä puuttuu muutama kappale siitä ja tota, hyökkäyspuolta vielä kattellaan, että kyllähän meillä niinku määrää jonkun verran alkaa nyt olemaan, mutta katsotaan, nyt ollaan toukokuun alussa, että tota, tässä on pikkusen aikaa vielä, kun kiekko putoo jäähän ensi kauden puitteissa, mutta tota, voisi sanoa, että me ollaan hyvässä aikataulussa tällä hetkellä, mutta varsinkin pakkipäähän, niin kyllä me tarvitaan vielä lisää vahvistuksia sinne. Joo, mä oon ihan samoilla, että pakkipuoli, siellä tiettyjä juttuja tiedetäänkin jo niistä tällä kertaa sen enempää. Hyökkäjät, monipuoliset, hyvät ja se, mistä mä pidän tällä hetkellä, niin on myöskin se, että jo viime kaudella sellainen muutama tarina, jotka kasvu aika hienoksi. Tietysti toiveissa on, että näistä kavereista niin tänä vuonna vielä kuoriutuu oikein tota, hienoja laadukkaita pelimiehiä kansalliselle tasolle. Toiveissa olisi, että sieltä löytyisi myöskin EHT-tuurille, niin löytyisi pelaaja, joka tahtoo sitten sanoa sitä, että niin sanotusti entiset kasvaisi entisestään tai aikaisemmat kasvaisi entisestään ja uudet versoisi samalla tavalla kuin nämä ensi vuosi, niin kuka ties, ehkä historia rupeaa jopa toistamaan itseään. Tätä toivotaan etenkin tälle vielä synttärikaudella, 70-vuotisjuhlakaudella, niin mikä sen parempaa. Kiitos hyvät herrasmiehet ja
otetaan kohta pelaajaa tähän lauteelle ja vielä lehdistölle tiedoksi, että nämä gentlemanit ovat tässä vielä hetken kuluttua sitten haastateltavana, mutta kiitos tässä vaiheessa. No niin, tosiaan aletaan seuraavaksi ottamaan meidän pelaajia tuolta lavalle ja siellähän on jo uniformut päässä, päällä, tosin tämä ei vielä ole se virallinen. Tulkaa vaikka ihan tänne, niin saadaan kaikille tuo mikrofoni kuulumaan. Niin, Tomi, kun tuli siihen ensimmäisenä nyt jonoon, niin aloitetaan sitten susta. Uran ensimmäinen liigasopimus on nyt takataskussa, niin miltäs nyt tuntuu? Aika perinteinen kysymys, mutta pakko kysyä. No totta kai hyvältä. No tavallaan, että minkälainen tavoite tämä on ollut sun uralle, että jonakin päivänä se sopimus löytyy sieltä? No kyllähän jokainen haluaa liigaan päästä ja sitten vielä eteenpäin, mutta tämä on niin kuin Suomessa isoin liiga. Sitten jos mietitään sun viime kautta, niin tosiaan vahva kausi tuolla Mestiksessä ja ne ekat pääsarjaottelut myöskin Saipan paidassa, niin kuinka hieno hetki tuo ensimmäinen liigapeli oikein oli? Oli se hieno, ehkä vähän jännittikin, että en tiedä. Eikö se aina ole, että sitten jos tekee sitä oikeaa hommaa, niin se vähän jännittää? Näinhän se. Sulla on kuitenkin aika paljon tapahtunut tässä viimeisen vuosien sisään Suomi-sarjasta Mestikseen ja Mestiksestä liigaan ja nyt sitten ihan täyspäiväisesti liigaan, niin tavallaan minkälaisia fiiliksiä tästä urakehityksestä? No hyviä. On nähnyt kaikenlaista. Vähän kaikenlaista sarjaa. Että niissä on aika paljon eroavaisuuksia. Sitten viimeisenä kysymyksenä, että mitkäs ne herran tavoitteet on tulevalle kaudelle. Onko niitä vielä? No on, totta kai. Saada pelipaikkaa ja päästä pelaamaan mahdollisimman paljon. Ja auttaa jo. Lyhyt ja ytimekäs vastaus. Näillä mennään. Sitten seuraavaksi Veeti Vainio otetaan tähän. Tuo vaikka vielä vähän tuohon lähemmäs, niin saadaan tosiaan ääni. Joo, vaihdetaan vähän paikkoja, niin saadaan. Joo, niin saadaan mikrofoniin kuulumaan ääni. Tosiaan, mutta tuosta Kouvolasta tai KK:n paidasta tänne Lappeenrantaan, niin mitä tulet Saipasta hakemaan? No kyllä mä, pelipaikkaa tuun ottamaan ja tavoittelemaan. Et mulla on viimeiset kaksi kautta ollut enemmän ja vähemmän huonoa tuuria ja kaikenlaista vammaa, ettei ole oikein esehjää reenijaksoa saanut alle. Ja, nyt alkaa olemaan paikat kunnossa ja mä pistän itteni valmiiksi, kun kausi alkaa. Niin nimenomaan tuossa sulla on ollut paljon näitä loukkaantumisia viime kausien aikana, niin kuinka paljon täynnä nyt olet itseluottamusta tätä tulevaa kautta ajatellen? Kyllä, siitä virtaa saa. Kyllä mä niin monta peliä olen kattunut kisapuistossakin ollut katsomassa. Pelattiin vieraista Saipaa vastaan. Et niin paljon on pelejä kattunut ja siitäkin pystyy omalla tavallaan oppimaan, vaikka ei siellä jää luokkaan. Kyllä se kun reenaa nyt hyvin ja pääsee tuossa pikkuhiljaa kunnolla jäällekin, niin nopeasti se itseluottamus sieltä tulee. Kyllä se koko ajan kumminkin itse tiedostaa, että osaa palata. Niin kuinka haastavaa se tavallaan siinä arjen tekemisessä, kun kuntouttaa itseään, on pitää se fokus yllä, että ei nimenomaan, ettei lannistu siitä takaiskusta, vaan nimenomaan kääntää sen voitoksi? No ei se kyllä, täytyy omalle kohdalle sanoa, että ei se ollut mulle vaikea ollenkaan. Totta kai niin monta vammaa ja niin pitkä aika, mutta kyllä siinä pystyy kehittämään aina tiettyjä ominaisuuksia, vaikka ei välillä sinne jäälle pääsekään ja näin. Et onhan se helppoa, mutta mulla omalla kohdalla on ollut kyllä niin kuin ihan ok. Et en mä ole missään vaiheessa miettinyt mitään, että hommat loppuisi tai näin. Vaan olen koettanut koko ajan tehdä sitä, mitä pystyy ja pistää itse kuntoon, että on sitten taas valmis, kun mahdollisuus tulee ja pääsee jäälle. Lehterä on tosiaan sulle tuttu valmentaja plussin A-nuorista silloin Suomen mestaruus 13-14 kaudella. Minkälainen aika ja kausi tuo oli ja muista tavallaan uralla? Se oli, mä tulin nuoren poika, olikohan mä 5 vai 16 silloin. Ja Tertsi halusi nyt rinkiä siihen ja mä tulin vähän niin kuin PS oli pelannut edellisen kauden. Ja ihan oikeastaan kaikki aika uusia. Meitä tuli muutama, olisiko meitä 3 jatkaa tullut silloin. Ihan muuttui reenaaminen täysin, me reenattiin ihan eri lailla. Tertsi ei antanut mulla koko kesäaika mitään muuta kuin kepin käteen, kun ei ollut pojalla ihan tekniikat kunnossa. Ja pikkuhiljaa se sitten siitä lähti ja meillä oli mahtava joukkue sillä. Aivan vieläkin jäänyt tosi hyviä kavereita siitä, muun muassa Eki, joka nyt sitten tänne tulee kanssa. Meillä oli ihan huippujoukkoja ja kyllä niinku pelkkiä hyviä muistoja siitä vuodesta. Se on ollut mulle isoin vuosi niin kuin pelaajana, miten mä oon kehittynyt mun mielestä kauden aikana. Niin se on. Toivotaan, että tästä tulee nyt sitten seuraava.
Niin, nimenomaan historia toistaa itseään. No sitten vielä bonuskysymyksenä, kun tuosta Tertsi vähän kertoi tuosta sun lempinimestä, niin mistä sitä Vesseli tulee? Onko siinä jotain erikoista tarinaa? Ei, se on varmaan ainoa, joka mua sillä nimellä sanoo, tai sitten silloiset valmentajat. Et, taas pitkästä aikaa kuulin nyt ekaa kertaa, että sitä toivottavasti tai joutuu kuulemaan ainakin jonkun verran. No toivotaan, että näin käy. Kyllä. Sitten otetaan seuraavaksi Aatu tähän haastatteluun. Niin tosiaan, muutta toiselle puolelle Suomea tuolta Oulusta ja Rovaniemen seudulta, oot sieltä Rovaniemeltä lähtöisin, niin mitäs pitkään täällä Lappeenrannassa oot ollut, jos oot ollut täällä jonkin aikana, ootko päässyt tähän kuuluisaan kaupunkiin sisälle? No sunnuntai-iltana tulin tuossa veljen kanssa. Ei nyt hirveän nakkeri nytkään pyörillä, tuntematon uutuus. Mutta kuitenkin jossain vaiheessa tulee Lappeenranta tietämässä sitten haltua. Toivottavasti jossain vaiheessa. Näin toivotaan. Tosiaan Mestis debyytti viime kaudella Rokissa ja tuossa vähän kerrottiin, että myöskin Ketterästä tavoittelet pelipaikkaa, niin minkälaisia kokemuksia nuo ensimmäiset miesten sarjatason pelit oli? No oli ja se Rovaniemellä hieno päässä kotipaikkakunta, niin hieno päässä oli pelaaja. Hyvin meni pelit, niin mikäs siinä. Minkälaisissa asioissa huomasit tuossa pelatessa, että on vielä tehtävää tulevien kausien aikana? Kyllä se kamppailuvoima ja luistelu siinä isona. Niitä sitten kehittämään. No tuossa juniorin maajoukkue taustaa sullakin on, niin varmasti voidaan sanoa, että myöskin tulevalla kaudella se on sulla yksi tavoite, vaiko? Joo, on tavoitteena. 20-pisten kisattaa. Miltä se muuten tuntuu pelata leijonapaita päällä? Tätä aina jokaiselta kysytään, mutta kysytään nyt sultakin. On se ihan mukavaa, että saa edustaa omaa maataan. Se on hienoa kuulla. Sitten seuraavaksi Santeri vielä tähän haastatteluun. Tervetuloa takaisin Suomeen, näin voitaisiin sanoa. Kiitos paljon, kiitos. Sä oot tuolla Amerikan mantereella pyörinyt tuon viime kauden, niin minkälainen kokemus se oli? No hieno kokemus tietty, että paljon opettaa, näkee uutta kulttuuria, uusia toimintatapoja ja tutustuu erilaisiin ihmisiin, että ihan varmasti on tullut sieltä reissulta monta kokemusta rikkaampana tänne takaisin. Mitäs se englannin kieli, oliko sulle minkälainen, oliko haaste vai olitko tottunut aikaisemmin? Ihan tottunut, ei ollut haaste, että sitä on kuitenkin koulussa opiskeltu, niin sitten ollut edellisiä tunnilla, niin meni ihan jees, että ei mitään ongelmaa. Se on hyvä kuulla. Tavallaan, jos mietitään tuollaista yliopistosarjaa tai mikä tämä United States Hockey nyt olikaan tuo sarja, missä pelasit, niin tavallaan minkälainen sarja se on pelaajille ja millä osa-alueella koet mennessä ennen tuossa eteenpäin viime kaudella? No, varmaan päällimmäisenä mieleen tulee vauhtia, tietysti pelataan pienemmässä kaukalossa ja nuori jätki hyviä luistelijoita ja mennään päästä päätyä. Et välillä tietty ehkä se järki tai taito voi jäädä vähän pienemmälle, mutta ainakin kamppailupelaamiseen ja luisteluun ja se reagoimiseen siinä pelin sisällä, niin siihen paljon keskityä ja siihen joutuu keskittyä, että siellä pystyy pelaamaan. Että varmasti ne kamppailupelaaminen ja just semmoinen reagointi ja pienessä tilassa oleminen, niin on varmaan ne asiat, mitä mulla menisi eniten eteenpäin. Että. Nyt sitten sopimus Saipan kanssa, niin minkälaisia tunnelmia tästä? No hyvät tunnelmat on tietty, että ensimmäinen liigasopimus ja muutenkin ammattilaiskiekkoa, niin innolla odotan, mitä tulevaisuudessa tulee, että kovasti pitää tehdä töitä ja tosi kovalla asenteella ja hyvällä mielellä on nyt tässä mukana ja yritän ottaa mahdollisimman hyvän pelipaikan ja sitä kautta ottaa joukkoja. Siitä tulevaisuudesta, kun vähän puhutaan, niin sullakin on tätä maajoukkuetaustaa, niin minkälainen tavoite se on tulevalle kaudelle? Onhan se tietty iso tavoite, kuten tuossa jo Ana mainitsikin, että kyllä ne 20-pisten kisat on se yksi isoista tavoitteista ensi kaudelle. Se ihan muunlaisen kehittymisen kanssa myös, että se on iso tavoite siellä ja toivottavasti on sitten jouluna mukana siinä joukossa. Niin, toivottavasti te molemmat olette siellä ja pääsette pelaamaan. Nyt on pelaajat tässä kohtaan haastateltu ja on tämän lehdistön kysymysosion vuoro, joten pyydetään kaikki tässä jo aikaisemmin esillä olleet henkilöt tähän stagelle, tähän seinän eteen. Pelaajatkin voi jäädä vielä tähän, niin Kristina tulee vielä antamaan tarkempia ohjeita. Tarkoista ohjeista en niin tiedä, mutta tosiaan täällä on kaikki, jotka meillä on tänään tällä stagella olleet, niin ovat nyt käytettävissä. Jos lehdistö haluaa nyt kysyä, niin se on mahdollista. Meillä on täällä kiertävä mikki ja toki jos myös yleisöllä on kysyttävää, niin vaan sieltä kättä pystyy ja saa kysyä. Nyt aivan erinomainen tilaisuus on tässä. Meidän uudet pelaajat, osa heistä ja sitten myös toimistoväkeä on nyt paikalla, niin sana ja kysymys on vapaa. Kertaako meillä mikki jossain?
Siinä, mikki on siinä. Tuleeko kysymyksiä? Jos ei tule kysymyksiä, niin kiitoksia teille, arvon herrat. Kiitoksia tälle runsaslukuiselle. Ah, sieltä tulee vielä kysymys. No niin, otetaan. Sen verran nopeasti sanon, että kun tuonne varmaan ruudun taakse ei kuulu se, että kysyttiin Urho Vaakanaisen tämän hetken tilanteesta, niin Ana on siihen hyvä vastaamaan. No joo, siis meillä oli vuoden sopimus Uken kanssa ja loppui nyt 34. Ja totta kai ollaan niin kuin häneltä ja hänen edustajaltaan niin kyselty vähän kuulumisia, missä mennään, mutta se on niin kuin heidän puolelta sitten niin kuin se kommentointiaika, että ykköskerroksen varaus, niin oma arvaus on, että tulee sainaamaan Bostonin kanssa, mutta se ei ole meidän hallussa se. Että se on niinku pelaaja ja Bostonin välinen asia sitten. Missä pelaa ensi vuonna, niin sitä ei ole tällä hetkellä mitään tietoa. Sitten kysytään Denisovia. Älä lähde mihinkään. Nyt aletaan käydä pelaajaluettelon läpi. Joo, siis Denisovi oli meille kevään hankinta. Ollaan hänenkin kanssaan keskusteltu asioista, valmistautuu tällä hetkellä tietoinen mukaan MM-kisoihin. Ja me tykättiin erittäin paljon hänestä ja mielellään pidettäisiin, mutta liian aikaista sanoa. Siis suomeksi sanottuna ollaan neuvoteltu hänen kanssaan, mutta ei, ja minun tietääkseni ei ole niin tehty päätöstä vielä, että onko KHL vai onko joku muu liiga sitten, missä hän jatkaa. Mutta meille jää erittäin positiivinen kuva hänestä. Niin taas varmaan. Nyt näköjään käyvästä ja mies mieheltä läpi, niin Pretti oli meillä kolme kautta muistaakseni oli ja erittäin positiivinen kuva hänestäkin jäi ja tällä hetkellä ei ole sopimusta. On asioista keskusteltu, mihin me päädytään sitten ja mihin hän päätyy, niin se on taas toinen juttu, mutta ei ole tällä hetkellä, ei ole niin kuin, nämä mitkä on kerrottu nämä sopimukset, ne on tällä hetkellä mitä meillä on olemassa. Alkaako meillä olla pelaajalista jo käsitelty läpi? Sieltä vielä kysymys. Tanteita, siis te nuori pelaaja, miksi, tai onko se, saa vastaa parhaan, että miksi vain vuoden sopimus? No mun kohdalla me ajateltiin tuossa mun edustajan kanssa ja nähtiin parhaaksi, että nyt tehdään vuoden sopimus, että meidän tieto oli, että päävalmentajalla on ainoastaan vuoden sopimus. Ja ajateltiin, että se on meille tässä kohtaa paras ratkaisu, mutta mikä se jos hyvin menee, niin tietysti jatko voi olla auki, että ei se sen kummempaa. Hyvä, tuleeko vielä? Täällä on nyt hyviä kysymyksiä tullut. Jos ei tule kysymyksiä enää, niin otetaan alusta ne minun äsken aloittamat kiitokset. Ja siis kiitos teille ja kiitos yleisölle ja kiitos kaikille katsojille siellä. Muistuttelen sen verran, että vaikka tässä kesää vasta lähestytään, niin kyllä se syksykin sieltä aika nopeasti tulee jo hallilla taas tavata. Joten muistakaa käydä nappaamassa ne kausikortit, mitä voi luvata, että varmaan tulee kaikkien aikojen 70-vuotisjuhlakausi, eikä vaan. Kiitos kaikille ja oikein hyvää kevättä ja alkavaa kesää.